Hyvät katsojat, valmistan tässä megapurilaista, jota ei tällä hetkellä vielä saa mistään nakkikioskeista tai mistään muualtakaan pikaravintoloista. Tää pitää valmistaa itse. Tarvitset yhden jauhelihan, paistinpannun, valmistusohje. Ota jauheliha paketista, laita pannulle, tee pihvi. Hyvä yleisö, tässä on nytten ateriani vähän prutski-pratski sekoitusta ja lasissa sitä samaa ja leipä. Tästä lähtee. Ihan ok. You ever get the feeling that everything in America is completely fucked up? Kuten näette, se on sisältä medium, eli ammattilaispihvi. En tiedä, onko se medium kohta nautaa päästön sikaa. Voi olla kumpaakin. Kasvisversio. Aika täyttävä. Nyt mä tiedän, miltä amerikkalaisista tuntuu. Paremmin. Ne on kättettävä. Nisu@kulma.us.